No niin, ja käsitellään sitten paritonta juurifunktio. Ja käsitellään sitä tämmöisen potenssifunktion kautta, missä eksponenttina on pariton kokonaisluku, eli 1, 3, 5 ja niin edelleen. Eli pariton juurifunktio on tämmöisen pariton eksponenttisen potenssifunktion käänteisfunktio. Ja nyt ensinnäkin katsotaan kuvasta tätä tilannetta. Eli siinä meillä esimerkiksi tilanne x potenssiin 3, eli n-arvo 3. Ja meillä näkyy täällä määrittelyjoukko, eli r, se on tuossa, eli x-akselin pisteet. Sitten meillä näkyy maalijoukko, eli myöskin reaalilukujoukko, mutta se on tuo y-akseli, eli maalijoukon arvot. Funktio f, muuttuja x, se x on saman väri niin kuin tuo r tuolla, sen takia, että ne x otetaan sieltä vaakasuoralta akselilta, ja sitten on eksponentti n. Ja nyt ensinnäkin huomataan semmoinen asia, että tuo f on aidosti kasvava funktio. Ja aidosti kasvava tarkoittaa sitä, että kun mennään vasemmalta oikealle päin, niin koko ajan mennään ylämäkeen, ainakin loivasti ylämäkeen. Tuossa näyttää siltä, niin kuin mentäisiin tasaiselle, mutta itse asiassa se on hyvin hyvin loiva ylämäki tuota x-arvoa 0 luku ottamatta, jossa hetkellisesti ollaan vaakasuorassa liikkeessä. Mutta heti lähdetään sitten saman tien loivasti ja vähän jyrkemmin ja jyrkemmin ja jyrkemmin ylöspäin. Eli funktio on aidosti kasvava. Ja jos funktio on aidosti kasvava tai ylipäätään aidosti monotoninen, niin se on silloin injektio. Ja injektio kuvasta katsoen tarkoittaa sitä, että ei voi piirtää vaakasuoraa viivaa, joka leikkaisi kuvaajaa useammin kuin kerran. Eli f on injektio. No sitten toinen, mikä huomataan, on, että kaikilta korkeuksilta, kun katsotaan näitä y-akselin eri korkeusarvoja, näitä vaaleansinisiä, niin kaikilta korkeuksilta löytyy meillä funktion kuvaajan piste. Voitaisiin zoomata ulospäin ja huomata, että olipa korkeusarvo mikä tahansa, niin siltä korkeudelta vaakasuoraan vasemmalle tai oikealle kattoon niin löytyy funktion kuvaajan piste. Ja tämä on sama asia kuin, että funktio on niin sanotusti surjektio. Merkitään tämä näkyviin, eli f-arvojoukko on koko tuo maalijoukko sininen r, ja näin ollen f on surjektio. Näitä injektio ja surjektio oli käsitelty aikaisemmissa videoissa liittyen käänteisfunktioihin yleisesti, mutta myös Wikipediasta ja netistä monestakin paikkaa löytyy injektiosta ja surjektiosta tietoa. No ykkös- ja kakkos kohdan nojalla, eli siitä, että funktio on injektio ja siitä, että funktio on surjektio, seuraa, että f on bijektio, ja bijektiolla on aina olemassa käänteisfunktio. Eli f on olemassa käänteisfunktio tällä nojalla. No sitten vielä muutama kohta, eli f on jatkuva. Se nähdään kuvasta aika suoraan, mutta se on potenssifunktio, ja kaikki potenssifunktiot on jatkuvia, koska ne on itse asiassa polynomia, ja kaikki polynomit on jatkuvia. Eli f on potenssifunktiona jatkuva. Ja lisäksi, koska toi f-funktion määrittelyjoukko on väli, ja yhdessä ykkösen neloskohtien kanssa, eli että funktio on kasvava ja se on jatkuva, niin siitä seuraa, että tuo käänteisfunktio f-potenssi miinus 1 on myös jatkuva ja aidosti kasvava. Tämä oli aikaisemmassa videossa käsitelty asia. Ja näin ollen päätellään siis, että funktiolla f on aidosti kasvava, jatkuva käänteisfunktio f-potenssiin miinus 1, joka on juurikin se juurifunktio, joka haluttiin. Ja sen juurifunktion lähtöjoukkona on tuo alkuperäisen maalijoukko, ja maalijoukkona sitten päinvastoin alkuperäisen funktion lähtöjoukko, ja funktion lausekkeena on xn ns-juuri, eli sama n kuin tuolla oli eksponenttina. Eli siinä on meidän juurifunktio, ja se juurifunktion kuvaaja näyttää seuraavanlaiselle. Eli nyt jos katsotaan tuota alkuperäistä funktio, eli oranssilla oleva f,
x-potenssiin 3 tässä tapauksessa. Ja sinne jos syöttää vaikka arvo 2 sen funktioon, niin lasketaan 2 potenssiin 3 ja saadaan tulos 8. Niin silloinhan meidän käänteisfunktion täytyy syötteellä 8 antaa arvo 2. Eli alkuperäinen funktio vie meidät tuosta ylös ja vasemmalle, ja käänteisfunktion pitää tuoda meidät y-akselilta oikealle ja alas. Ja jos nämä piirretään samaan kuvaajaan niin, että syötteet on aina x-akselilla, niin kuin on yleensä tapana tehdä, että x-akselilta otetaan muuttuja-arvoja ja y-akselin mukaan sitten luetaan ne kyseisellä muuttuja-arvolla saadut funktioarvot, niin nyt tämä tumman vihreä kuvaaja näyttää meille, että käänteisfunktio syötteellä 8 saa arvon 2. Eli juurikin se, mikä piti saadakin. Ja lopetellaan tämä video tähän ja tehdään seuraavassa videossa tähän parittomaan juurifunktioon liittyviä esimerkkejä. Tuolta itse vielä lisätään sinne se, että n pitää olla pariton positiivinen kokonaisluku. Näin. Lopetellaan tältä videolta tähän.